Keljuttaa, kun vanhemmat räyhää, tee näin. Keljuttaa, kun koulu on tylsää ja muuten on kivaa, kun kaikki oikein harmittaa, niin silloin laulaa saa. Perkele saatana, jumalauta vittu, helvetti perkele, jumalauta saatana, perkele helvetti vittu saatana. Ohoi, Madon syömä Matosolttu Pekka! Ohoi, Seitsemän meren kapteeni Henri! Voi ei! Onko Homo. piraatti Pekka? On. Homo. Meidän pitää perääntyä! Perääntykää selustaan! Perääntykää selustaan! Henri? Mitä? Niin mitä nyt, oi kieltäjä kansan pahin vihollinen? Minulla on asiaa. Saanko tulla sisään?